Hyvää huomenta. Tässä on kanavan esittely, L'univers de la compagnie Aire. Se on löytämisen, jakamisen ja vaihdon kanava, joka haluaa tuoda yhteen ihmisiä eri taustoista musiikin, sirkuksen, energisen ja kamppailulajin kautta. Harjoittelemme trapetsi, qigong ja karate wado ryu menetelmää. Sävelemme omaa musiikkiamme ja haluamme myös esitellä musiikkia eri puolilta maailmaa, kunnioittaen kulttuurista monimuotoisuutta. Se on kanava, josta löydät myös videoita karaten ja qigongin suurten mestareiden ja asiantuntijoiden soittolistoilta. Se sisältää myös erityisesti energiaharjoituksiin sävellettyä musiikkia. Haluamme luoda rauhan, harmonian ja rakkauden ilmapiirin tälle kanavalle.